on kanava Ostat ja Max ja tänään me pelataan Maxin kanssa ruvauksia. Nyt me ollaan jotain randomeita vastaan. Niin, hei, nyt että ollaan 2 puhelinpelaajaa. Oitaan helppo. Mä pelaan vielä, miettikäs mä pelaan PlayStation 5:lla. Mun pelaa PlayStation 5:lla. Ja mä keksisin tosi hullun kombon vielä. Max, tehdään sama kombo, mutta sä et pysty ihan samaa tehdä. Äijä. Toi äijä pelaa, se luulee, että bazooka on hullu ase. Se on hullu ase vaan pienissä mäpeissä. Koska se vetää tosi leveätä damagea. Toi just jäi mulle. Mieti, kun on semmonen millin kokoinen paikka. Joo, mieti. Siinä sä otat vaan siinä bazookaa. Sniper oli siinä paikassa, koska se on 100% headshot. Yes, yksi lähti elämästä pois. Mukaan. Tappele. Sä kuolit. En kuollut. Eikö sä just tapoit? Mä tapoin yhden. Mitä toinen kuulas? Ei saa. Mä odotin vaan, milloin tulee se kombo. Joo. Hieno. Jes, sillä on lataus. Ja tiesittekö te sitä vielä, että se, minkä Ostat teki sen apina-videon, se on mun kuva WhatsAppissa. Joo, se on aika hieno kuva. Tuli taas 100. Me otettiin yksin nähkaa. Hei, nyt otetaan assausriflet ja ammutaan sitä pelkästään. Joo, mä teen nopeasti tän kombo. Hajannutaan. Hei, kannattaa hakea haikkia. Eli olla korkea. Bazookaa vastaan se on just hyvä taktiikka. Se on paras. Häh? Onko se 2 Nää Max, kannattaako mulle ottaa bazookan, koska bazooka on niin hullu varmaan tossa kombossa. Ei, okei, mutta... Nää äijät on ihan botteja, mutta jotenkin me hävitään niille. Annetaan nyt sen tulla. Mä annan niitä ainakin tulla. Jäi. Jes, mä luulen, että sä teet. Mulla on tosi hieno tää vartti tohon bazookaan. Tää on tosi hieno. No, molemmat. Ja musta. Max, kato, mikä väri mulla on. Kato, tää on tosi hieno. Okei, otetaan tää kombo. Bazookalle tää kombo on hullu. Äijä jäi. Melkein. Mä en ikinä tähtää, tiesin. No, mä näin yhden kerran, milloin sä tähtäsit. Niin jos mä tähtää. Mitä? Toi on hulluja. Kannattaako Max vetää koko pelin daggereilla vaan? Jos sä oot tosi hyvä niillä. Tää pitää tää parempi tyyppi eka. No tää parempi tyyppi on tää Ipossa. Yes. Vie kuoli. Yes. Yes. Nyt jäi. Nyt noi jäi oikeesti. Me ei oo pelannut, Max ei oo pelannut vaan tänään aamuna Fortnitea. No mä en tänä aamuna kyllä pelata. Se olisi hyvä lämmittelyä. Joo. Daggeri. Yes. Tää veti 120.
Ei helvetti, mä oon ihan vittu mä kuolin. Yes, tää Mutta dead. vaan ties. On tosi vanhittina. Ei saakeli. Mulla bukaa aina. Mä Otatko sitäkin yhden lisää vai? mulla jäi 30 HP ja mä tapoin 2 äijää. No niin, mä kräkäsin sen, millä ei oo pistä. Mä en tiedä mitään. Sun vieressä on tää äijä ollut. Mulla vähän bukas silloin. Mun silmiä. Dead. Kyllä niistä jäi tosi vähän HP:tä, eli sillä. Oi kuinka sulla bukaa ihan hitsisti. Niin bukaakin. Eli tää peli riippuu varmaan minusta. No niin. Nyt meidän on pakko voittaa. Tää on pakollista. Mä tapaan tää pakan. Mä tapaan ilman. Pakanti kuoli. Täällä nuubilla ei oo toivoa enää. Jos me hävitään tälle noobille kaksin, tää on ihan... Yes, mä tapoin molemmat. Joo, ja mä tein vielä sillä headshotin näillä daggereilla 40 damakea. Nekin niistä voitet. Joo. Ja niillä on pieni 6. Ja Vaatit varikoksin. 1, 2, 3. Mitä tuli? Voitin! Kuinka hieno tää on. Max, mä sain käsille tosi hienon. Kattokaa. Lightingi. Kato kuinka hieno se on. Tuu tähän harjoitteluihin. Kato. Tuu tänne harjoitteluihin. Tää on tosi hieno. Kato mun käsiä. Hei Max, tää äijä, mikä hävisi meille se parempi, se pyytää mua kavereihin. Kannattaako? No ei. Max, missä sä oot? Kato näitä käsiä, kuinka hienot nää on. Kato Max. Mä en nyt pysty, mulla on tässä pikku geissi. Okei. Warhorni. Max, missä sä oot? Tuossa. Max, pysähdy. Tässä. Kato mun käsiä. Missä? Max, mikä on paremmat? Nää kädet vai viime kädet? Näytän ne toiset. Okei, mä liivaan nopeasti. Pysy siellä vielä. Ne oli tämmöset. Orta. Molemmat on musiikkeita. Jostain syystä, en mä tiedä. Oi, kädet pitää. Missä sä oot nyt? Mä tuun. Orta, Max. Mä lensin vahingossa. Vai nää? No ja vai mitä? Noi vai ne lightingit, mitä mä näytöin ekana? Mennään päälle. Max, kato, tossa on joku buki. Sä hyppäät 2 kertaa. Ei. Tää on lukossa mulla. Ai mitä? Tää. No sitten laitetaan 2. Ui, ei 3. 2. Kohta joskus tulee ja mullakin tää on lukossa, koska... Oota, Max, mä laitoin mapin päälle, että kohta me päästään. Max on tosi hyvä teille. Jes, me päästään vihdoinkin. Joo. Tapallisuus chicken. Lapsia. Mä ostan mietin, me ollaan lapsia. Me elataan aikuisten töitä. Mieti. Mä mietin tuntemattomia. No, nää on muuten surkeita sitten. Joo, nää on tosi surkeita seuraajat.
Varmaan me voitetaan siis nää. Varmaan. Varmaan. Koska voi olla, että nää on jotain pelaaja. Niillä on Warhorni. Mikä se on? Se on se nopeusjuttu. Se... Enköhän mä tiedä. Vittu tää bugaa. Mä menetin ammukseen. Kuva nämä kaksi menee mua päin. Mä täällä... Vittu. Nää on ihan hyviä muuten. Niillä on yksi gani, mitä mä en halua käyttää. Se on tosi tyhmä tällä mapilla. Maks jäädään vaselle. Ja silloin kun ne vetää tän tykin karataan. Mä kartasin jo. Mulla on haikki. Jäi. Bojani jäi. Ja tuolla Kimfe pelaa sillä hyvin. Tää tappoi mut Kimfellä. Tääkin tappoi muut. Joo, nää on hyviä pelaajia ihan. Mä vihaan kiinni tää. Joo, kyllä näin. Maks jäädään vaselle. Hei, kannattaa tätä dashella. Joo, mutta täällä on bazooka, mistä on tosi vaikea kannata. Mitä? Joo. Nää on ihan tyhmiä. Joo, nää on tosi vaikeita pelaajia. Otetaan toinen pikkusen. Otetaan pikkunen bazookan ränkki. Hei, ne tulee alkaa. Mennään ylös. No mä lennän nyt. Mitä? Miten toi tappoi mut? Toivottavasti se voi jumala. Bännää nää tuli. Hyvä oppasti. Yes! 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 Jätkä sä voit molemmat. Ne oli hyvin käkätty sitten. Hei, mä keksin tehdä semmonen kombo, että mä vedän ainakin 50 damakea molempiin ja sitten otetaan vasookalla. Joo, tosi helppo kombo. Nyt tapettiin jotenkin. Voi perä. Liian ärsyttävää asia.